Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me pelataan poliisia ja rosvoa ja missäs muuallakaan kuin taas Kauppisportcenterissä. Woohoo! Meillä on täällä tänään kilpailijoina vaippamies. Haippi hommia. Sit kuka sä oot? Osku. Et kysynyt mulla tässä nimeä. Mä oon Luka. Toi on Santeri. AKA vaippamies. Kaikki muistaa vaippamiehen. Ella kisut päivää. Leevi. Ja Tiitus. No niin, eli meillä ei ole Niko ja Santtu täällä paikalla, vaan mini Niko ja Santtu. Uhu. Ja homma toimii sillä lailla, että meillä on kaksi poliisia. Vaippamies ja Ella kisu. Sitten meillä on vankila. Tässä on vankila. Vankilasta pääsee pois sille, että kaksi tyyppiä tulee läpsäyttää tai yksi tyyppi kaksi kertaa ja sitten pääsee vankilasta pois. Jos sä käyt läpsäyttää, niin sun pitää juosta tuonne portaille ja takaisin ennen kuin sä saat tulla läpsäiseen uudestaan ja pelastaa vankilasta. Ja jos suhu osuu, niin sit sä kävelet itse kiltisti tuonne vankilaan vai ja sua ei saateta sinne. Kaikki, ketkä ostaa hupparin tai tilaa tän hupparin itselleen heinäkuun aikana, niin on mahdollista päästä päiväksi hengaamaan kaverin kanssa, mun ja meemitalolaisten kanssa, viettämään unelmien kesäpäivää. Eli osta merch. Hyvä maailmanpuhe. Kiitos. Ja jotta me tunnistetaan poliisit, niin poliiseille laitetaan merchi päälle. Täällä on ensimmäinen poliisi valmiina. Multa puuttuu huppari. Jaa. Otanko mä sun? Jaa. Let's go. Apua. Mä näen tuolla Luka pakenee tonne noin, niin mä menen varmaan hakee sen tuolta. Me tullaan! Rasvattiin lopet! Bitch, I'm coming! Ei, se hyppää alas! Bitch! Bitch, poliisi on täällä juuri, sen mä uskalla hyppää alas! Täällä on se joku pro-paikka. En mä tiedä. Tää on ainakin ihan umpikia paikka. Poliisit lähti! Ei oo kukaan jäänyt vielä kiinni. Menee poliisi. Nyt karkuu! Nyt odotetaan vähän poliisi. Mun kimpa! Mun tripodi lähti. Lähti palaa tripodista irti. Ei! Meikä joutu vankilaan. Mun pelastaa mut kohta. Ei kova. Ja sieltä tulee. Yes. Ja meikä pääs vapaaksi. Oh yeah. Nyt mennään piiloon. Tää on chilli keissi. Ei meillä ole kovin hyvät poliisit. Vankila on ihan tyhjänä. Mä jäin kiinni. Umpikuja. Siitä. Tuo loppuu kunto. Peetu, älä laita näitä tähän, kun kaikki luulee, että mulla on huono kunto. Johtuu vaan sun hupparista, kun se on niin hyvää matskua, niin se on niin lämmin, että tulee kuuma. Ostakaa merchi. Nyt mä otan Veetun kiinni. Joo, siellä poliisi tekee merchimainosta ja nyt se lähti mun perään. Poliisilla on huono kunto. Ja vapaaksi. Ei. Huhu. Kunto loppuu. Ei, nois. Vielä yksi läpy, niin meikä on vapaana. Ei.
Lällällällällieru. Santeri ei saa kiinni. Ei nyt vaan kahden poliisin välissä. Ai tuplat. Kattokaa, mä löysin tällaista todistusaineistoa poliisilta. Eiku rikokselta jäi. Eiku rikolliselta jäi todistusaineistoa. Rikokselta. Joo. Joo. Ja nyt me joudutaan taas vankilaan. Joo, ja seuraavana vuorossa Yle Uutiset. Mites vankila menee, Veetu? On vähän kuuma. Hei, onks sulla jotain kommenttia? Mitä tuntuu olla vankilassa? Ei tunnu hyvältä, ei tunnu hyvältä. Tullukaa nyt pelastaa äkkiä! Äkkiä mun nauha loppuu pian, eiku ei lopukaan. Ei, meikin tarvii vielä toisen läpsi, et pääsee vapaaksi. Eikö tämän pelin pitänyt olla sillä, että poliisit ei kämpi? Ja sieltä! Ja sieltä! Jei! Samaa aikaa käännetty. Cross-blogausta. Okei, okay, jos sä voitat mut tässä pallossa, niin mä menen vankilaan. Oh, oh. Hyvä diili. Ei! Nyt mä joudun vankilaan. Hirveen kuuma, kun on niin kuumaa merch. Niin. Hot merch. Nyt tilaukseen. Link in bio. Sun menen tänne. Ikinä löy mua. Täällä on hyvä. Vähän kuuma tulee, mut. Oi, ja sieltä tulee meidän taas pelastaja. Sieltä on. Heti takas vankilaa. Ei pitkälle pötkiny. Hei, otetaan pelitauko. Ai niin, mä sanoin aikaisemmin, että poliiseilla on noin hupparit päällä, mutta Leevi oli rosvo, mutta se oli pukeutunut poliisiksi, niin sen takia se ei varmaan joutunut niin paljon vankilaan. Aika ovella kaveri. Kato. Mä jäädyin silti, vaikka mä olin valepukeutunut. Ai niin, säkin olit valepukeutunut hupsista. No niin, nyt ei ole yhtään valepoliisia liikkeellä, eli vaan poliiseilla hupparit päällä, eli mäkin vedän nyt hupparin päälle. Eikö niin, Mininiko, että nyt me napataan ne kaikki tonne vankilaan? Kyllä. Meinas jättää roikkuun, se olisi ollut paha. Mitäs sanoit? Pitäisikö meidän taktikoida sille, että me napataan ekaa jotain parhaita ja sitten... Luka voisi olla aika hyvä. Niin, napataan Lukaa, se on niin ovella. Mihin se meni? Tai sitten kanssa, jos joku menee johonkin paikkaan, mistä ei pääse helposti pois, niin se haetaan vikaana. No niin, rosvot! Täältä tullaan! Välitakaperin voltti. Heti kiinni. Mä yritin kaikkini. Ois mun pitänyt peitellä itseäs kokonaan. Mä olin ihan sikakaua tässä! Vitsi, tulee kuuma. Nappaa! Hyvä! Ai sija! Ja kiinni! Ai ai! Yes. Nyt vähän sen kämpitää. Meillä on kolme. Puuttuuko enää Luka? Joo. Luka! Luka on teidän ainut toivo. No menkää ensin! Hei! Tätä klippiä on mennyt vain 3 minuuttia. Mieti, me saatiin 3 minuutissa. Kaikki paitsi Luka. Luka! Sä voit luovuttaa! Poliisi on piirittänyt rakennuksen! Hei! Joo! Mitä? Okei! Mitä ihmettä? Mitä? Luka on the MVP! Viitu tappaa se! Yes! Ei! Wasted! Oi! Nättiä! Sinne jäi kaikki rosvot vankilaa! Oh yeah! Se on kuule game over, boys and girls!
Pitäisikö sun kruunata paras rosvo? Tuolla on nimittäin. Tuolla oli jotain ihan sairasta. Oikein. Oli kyllä ihan sairastetti. Luka, sut on aika kruunata rosvojen kuninkaaksi. Hei, kiitos jos pääsit videossa näin pitkälle. Me laitetaan nyt tätä videota purkkiin, mutta muista heinäkuun ajan, jos tilaat mertsiä, niin sulla on mahdollisuus päästä voittaa meidän kanssa ikimuistoinen kesäpäivä sulle ja sun kaverille. Ja me nähdään seuraavan videon parissa. Tilaa kanava. Tilaa ton tyypin kanava. Ton tyypillä ei ole vielä kanavaa, mutta sille kyllä tehdään kohta kanava. Sieltä Leeve Tiituksen kanavat plus omat kanavat. Ei siellä ole mitään. Ja sullakaan ei ole kanavaa. Niin, ei sun kanavaa. Mutta niin, se on moro. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.